Toyota Yaris on oman luokkansa tämän hetken aivan ehdoton myyntisuosikki. Näitä menee monta sataa kappaletta kuukaudessa, joten jotain taikaahan tässä autossa on oltava. Hinta on noin 20. Otetaan selvää, mitä rahalla oikein saa. Jos tarvii paljon tavaratilaa, niin eihän tällainen pieni B-segmentin auto tietenkään ole se paras mahdollinen vaihtoehto, mutta tämä Yariksen kontti on kuitenkin itse asiassa niin koko luokkaansa nähden ihan ok. Tänne mahtuu kyllä pienen perheen, sanotaan viikonloppureissun tavarat, niin kassikoukkuja muuten saisi olla. No on tuolla yksi näköjään löytyy, mutta vähän hankalassa paikassa. Laajennettavuus on hyvällä tasolla, koska tämä takapenkkihän sitten, niin tästä helposti niin nitkautetaan alas ja taittuu kahdessa osassa, että perusasiat on kunnossa. Ja jos tätä takapenkkiä niin kuin muuten arvioi, niin kouluikäisille oikein hyvät tilat. Aikuisille tietysti tekee väistämättä tiukkaa jalkatilojen kanssa, että sitä ei ole mitenkään ruhtinallisesti, mutta koko luokka huomioiden, niin tässä autossa on hyvät tilat myös matkustajille. Toyota Yaris uudistui viime vuonna ja tämä uusin sukupolvi on kyllä ihan eri tason auto kuin aikaisemmat Yarikset. Tässä saa ajoasennosta saa ihan kohtuullisen hyvän, että tämä ratti säätyy näin pikkuautoksi niin etäisyyssuunnassakin niin ihan tarpeeksi ja penkit on niin hyvät, että tulee mieleen ihan luokkaa suurempi tai pariakin luokkaa suurempi auto, että perusasiat on hyvässä jamassa. Tämä niin sanottu kelluva näyttö tässä keskikonsolissa on tosi kiva yhdistelmä tällaista kosketusnäyttöä ja sitten toisaalta tämmöisiä ihan vanhan liiton kunnon manuaalisia vipstakkeja, niin toi on aika hyvä käyttää niin kuin ja helppo oppia. Erityiskiitoksena pitää sanoa se, että täällä on paljon näitä tämmöisiä pieniä lokeroita niin kaikille pikkutavaralle ja nehän tietysti täyttyy aina, mutta hyvä, että niitä on. Tämä Yaris on ollut meillä nyt tässä vertailuautona muutaman viikon ja on tullut aika paljon ajettua niin kuin hyvinkin erilaisissa olosuhteissa ja täytyy sanoa, että tämä on oikeasti tosi hyvä auto. Että tämä on paljon niin kuin kokoaan isomman ja vankemman ja vakaamman olon kulkija näin maantiellä ja myös moottoritiellä, missä on tullut käytyä, toki talvinopeusrajoitusten puitteissa. Mikään niin kuin kinneri, niin tämä auto ei kerta kaikkiaan ole. Että mulla on itselläni ollut aikanaan Yaris ja vuosia sitten ja mä en tykännyt siitä yhtään. Mä myin sen 3 kuukauden jälkeen pois, mutta tää on täysin eri auto niin kuin alkuun tuli sanottua, että ei oikeastaan mitään tekemistä niin kuin vanhan Yariksen kanssa. Valtavan askeleen Toyota ylipäätään ottanut näiden autojensa kanssa ajettavuuden suhteen tässä viimeisen vuoden parin aikana ja kaupungissa Yaris on kiva ajeltava, kiva sompailtava. Tämmöiset pienet patit menee, että heilahtaa jousitus- ja iskariosastoon aika tälleen mukavuuspainotteisesti, mutta tosi kivasti kuitenkin viritetty, että tämä on silti jämäkän tuntunen, vaikka pehmeästi mennään. Ja tämä Toyotan hybridimoottorihan on näissä kaupunkioloissa tietysti ihan ihme vekotin, että me itse asiassa tuulilasissa niin viime kesänä mittailtiin näitä kulutuksia ja päästiin 100 kilometrin matkalla niin kaupungissa tasan 4 litran kulutukseen. Se on ihan uskomattoman hyvä lukema ja maantielläkään ei mennyt kuin 4,2 litraa. Että nyt kun on ollut tosi kylmä ja tässä on tämmöisessä yli 10 asteen pakkasessa oikeastaan ajeltu jo toista viikkoa, niin näissä keleissä se on, ollaan jo sitten 5,5-6 litran tietämissä, että et toki kulutus kasvaa, mutta edelleen niin ei nyt pääse valittamaan, että on aika edullisia kilometrejä kyllä, mitä täällä Yariksella pääsee ajelemaan. Tällaisen upouron Toyota Yariksen saa 17 tonnilla ja tämän hybridimalliston hinnat lähtee 21 000 eurosta. Ja voin kyllä aika lämpimästi suositella nimenomaan tätä hybridiä, että
että tota, päästöt pysyy kurissa, kulutus on aina alhainen, melkein kaasujalan raskaudesta riippumatta, ja ei tarvi ladata sen kun vaan ajaa. Ei mikään huono paketti.